Isi, tässä on kahvis. Kiitos, kiitos pojat. Leikkikäni vähän. Jee, jee! Jee, jee! Jumala! Mulla on asiaa sulle! Kerro asiasi! Oletko nyt palvelijasi Jobia maan päällä? Olen! Ei ole parempaa miestä kuin hän! Hän uskoo sinun vain, koska hänellä menee hyvin. Ei! Hänellä on oikea usko minuun! Voin todistaa sen. Anna minun koeta hänen uskoaan, niin näet sen. Hyvä on! Saat tehdä Jobille mitä haluaa! Kohta hän kärsii. Ja vannon, että hän tulee kiroamaan sinut. Isi, mulla on kylmä. Mennään sisälle. Mikä Jormalle tuli? Ei! Ei, poikani, ei! Ei! Moi, tiedätkö missä on Jerusalem? Tuolla! Ai! Ai! Auttakaa! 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 Oot sä kunnossa? En, mut ryöstettiin. Onks nää sun kengät? On. Joo. Koita pärjällä, älä jatka matkaa. Osti muuten lehmää. Hieno hommaa. Paljon maksuu. 3 tonnia. Ihan oikeesti. Se oli halpaa. Missä on tapahtunut? Se kuolee mut ryöstettiin. Se on Jumalan vika. Jumala koittelee mua. Jumalan paikka. Ei, hän yrittää vaan kohdella minua. Kato nyt ittees, Jumala pilaa elämäsi. Kiroa Jumala. Kiroa! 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 Jumala! Minä kiroan sinut! Olet perseestä! Voi vitun mulkku! Ei vittu oikees! Vittu ois tullut täydellinen! Meniks Makeo? Meni. Mitkä on fiilikset? Tuohan vitun perseestä. Hyvä kun nyt saa vittu tietää. Tunge ne maalit vittu, mä lyön. Ei, sun pitää otsaa vähän. Ei, pieni. Pitää oikeesti. Kumpi? Mä tuun pitää sitä. Vittu mä lähdin saatana. No äläpä. No niin. Ja mieti, me ollaan kuvattu vasta vähän yli 7 minuuttia. No mut se on ihan jees. Ei tässä niin pitkä Se mitään sano. Hyvä saatana kun liikkuu ees tuossa. Mä en oo ikinä hänen nähnyt melkein.